Kuinka mennä lentokoneesta joskus myöhässä? Okei, kuinka mennä lentokoneessa? Pakko vaan kysyä, koska mä olin Imatralla keikalla, niin siellä ei vaan oltu. Joo, se. No nyt ei kyllä menisi sanomaan. Kerran kyllä yhden näin, mutta kyytiin en kiivennys. Aina on joku myöhässä lentokentältä. Siellä on aina oikeasti joku metrimake menossa väärälle portille. Silleen, jaha, mihinkä mä menen? Menkö mä tonne? No joo, mä menen tästä tonne. En tiedä, joo, tänne. Ihan samasta siellä on kiinalaisia silleen. Lentokone, tossa meidän piti olla, voi vittu. Sitten siellä on venäläisiä. Eikä kukaan puhu venäjää. Se on hieno olla hotellissa, kun ne tuli siihen silleen. Sorry, I don't speak any pataluska nyt oikeesti. Toilet. Onko kukaan naisesta ollut myöhässä koskaan lentokoneesta? Muutama. Se on ihan hienoa. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Ehkä, en ole varma, mutta ehkä voit olla kotona siellä silleen, niin kuin mä en tiedä, sillä lailla sukuisuus oli ok siellä. Niin, odotatte siellä. Mä en tiedä, siellä niin kuin kotona silleen. Taas se hiusten kuvata. Jossain mun piti olla. La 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 la. Ei. Ja noin vasta pikkuhousut noin. Oh. No nyt jos Tomi on täällä, mä tiedän, että sä pelaat koripalloa. Pelaatko? Kyllä, pelaat. Se on hieno laji. Koripalloa. Woo! Pelaako joku muu? Mä oon pelannut 21 vuotta ja silleen ei tee yhtään mitään. Oikeesti, jos menet jossain baaritiskillä kertomaan omista harrastuksista naisille, ei mitään. Näistä silleen, niin, sitten. Ihan sama. Ei lähde menee oikeesti. My poker face, my poker face. My poker face, my poker face. Hear me now, no tika, my poker face. Hei, oikeesti. Oot sä siinä vielä, koska mä näen sut? Mut onks täällä yhtään lätkäpelaajaa? Brandon, älä viitti oikeesti. Sitä joo, ei oo. Mut oikeesti lätkäpelaajat, no ihan eri, siellä on muutama. Joku mies viittasi puolittain. Ai sä pelaat lätkää? Kato, kun mä screenaan takaperin. Lämäri tulee! Mä lopetan. Ei sulla ole vielä luistimet jäljessä. Nimenomaan. Just oli vähän tähän iltaa pedannut. Mennään kattoo vähän komiikkaa ja sen jälkeen vähän kebabiläsyä. Meinasitko viedä kebabia syömään? Älä vie naista kebabia syömään oikeesti. Se on hirveetä sen jälkeen, kun itse alat haisemaan nainen silleen. Hyi! Tuoko lähtee sinusta? No kyllä. Mitä on kebabliha? Tiedättekö oikeesti? Mitä on? Ei, siellä on vaan sen tanko ja sit se on ruskea möhkälevi. Onko olemassa kebab-eläin? Jossain savannilla menee vittu. Ei oo käsiä eikä jalkoja vittu. Kato, tuolla se menee. Joo, kyllä mä tiedän, se liiku mihinkään vittu. Mitä te haluatte? Kebab, ei se mitään lammasta ole. Sä oot silleen, noin. Kyllä minun kebab on lammasta. Nyt sä yhtäkkiä kiinnostuit tosta. Jaa. Ehkä tässä voisi olla miesaineesta. Onko sulla Audi? Audi-miehiä missään? Jep. Se on odottanut, koska se kysyy, koska se kysyy.
Minulla on Audi. Huomaa, minkä suosio on, kaikki silleen, missä se on? Sika. Pariskunnat on ihana. Eikä millään pahalla, mutta kyllä suomalaisen tunnistaa. Sen näkee kaukaa jo International Airportilla. Se on hieno, suomalainen tulee siellä vastaan silloin, tiedätkö, kroksit vyölaukussa ja se. Ja lentokentällä pitää sitten olla 3 tuntia ennen lentoa. Eikö 2 tuntia riitä? Ei, koska ne tietysti lähtee aikaisemmin, hei. Otin tästä matkaeväitä, mä oon laittanut folioon, kato mukaan. Tässä on ruisleipää, perkele, tämmöstä, kato. Tässä on vähän, kato, Oltermannia ja... Tässä näin, kato, Säynätsalon suolakurkkuja ja... Tää on ihan hyvää, kuule. Ei oo mennyt miksikään 2 viikossa nämä. Kato, otin Kimplen mukaan myös, voidaan pelailla tällä. No. Se on vuoro. Hyvä, no. Enää 2,5 tuntia, ei ole paha enää. Mä oon ollut hotellissa 8 vuotta töissä aikanaan ja mä oon nähnyt monia tilanteita. Tiedättekö, yksi esimerkki, hieno tilanne suomalaisuudesta. Tyhjä hotellin aula, tyhjä hissi, avonainen tyhjä hissi. Yksinäinen tyhjä hissi. Lähes neitseellinen tilanne. Suomalainen lähestyy hissiä ja miettii, olisiko noin, että pääsisi yksin. Tilanne mutkistuu. Paikalle sattuu lajitoveri. Kilpailija. Rehellisesti mä oon nähnyt tän satoja, melkein tuhansia kertoja. Sama juttu. Ette te voi tälle mitään. Tai joku sisäänkerrottu juttu. Ette te voi tiedä. Jokainen suomalainen alkaa kiihdyttämään. Oikeesti. Minä menen yksin tohon hissiin. Joo. Te menette ekana sinne hissiin ja etitte sitä nappia, mistä ne ovet saa kiinni. Ei semmoista nappia ole missään muualla kuin Suomessa. Ei perkele, äkkiä ovi kiinni, noin, kato 8. kerrokseen, mikä tilanne, eikö näkyy jalkoja, ei näy, kenkä menee, ei saatana, ovi menee kiinni, sukka näkyy, ovi perkele, meneekö 9, noin, ovet kiinni ja yksin hississä. Ei kohtaamisia. Eikä tarvii säästä puhua, koska sehän on perseestä. Hieno tilanne. No niin, nyt olette yksin hississä. Aivan loistavaa. Joku on pieressut sinne hissiin. Eikö hieno tilanne? Te olette yksin menossa sen pierun kanssa 8. kerrokseen. 200. Oletteko kuullut tämmöistä laustauksia? Joka tapauksessa 8 menossa pierusku on siellä pierusku. Pierusku mukana. Te olette menossa sen pierun kanssa 8. kerrokseen ja yksin siellä silleen, ei mikä tilanne nyt. Sitten joku tulee 3. kerroksesta sisään. Mitä te voitte tehdä siinä? Ette te voi olla silleen, ei se minä ollut. Se oli täällä joku, mä tulin. Tai sitten jos siellä pikkaisenkaan itseluottamusta, niin kuin suomalaisilla on, niin heti kun se paukkaa sisään, niin te ootte silleen, se oli minä! Josta ei puhuta enää. Sitten toimii tämmönenkin hieno meininki, suomalainen hieno artisti J. Karjalainen. Hieno mies, tehnyt hieno uran, hienoja biisejä, hienoja albumeja, hienoja sanotuksia ja tykkään hänestä erittäin paljon. Uusi hittibiisi. Mä olin liskomies. Mä olin kieltä lipova diskomies. Mä voin sanoa ihan mitä vaan. Mä olin Hartwallilla friskomies. Mä olin rautatelkiskomies. Ja mä oon myöskin sun siskomies. Toimii. Vähän loistava meininki. Koska se klonkku, sehän oli omituinen hahmo. Näet silleen... Meni siellä kun 75 000 kilometriä Hobittien perässä silleen... Tiedättekö mistä mä puhun nyt? Koska jos tää menee ohi, niin ette tajua tätä juttua. Ja se oli omituinen, niin liian pieni ja alasti siellä ja... Pikku pippeli heilu siellä ja... Tai en mä tiedä, sitä koskaan näytetty. Se klonkun pippeli ja...
Tossa on vähän outoa yhtäkkiä klonkuu silleen. Ei. Ei, mutta se olisi ollut niin erilainen Taru Sormusten herra. 2 tornia. Mieti. Hobbitit silleen. Ei! Hyvä nyt kun on paikalla joku 15-vuotias silleen. Tällaista biologian tuntia ei aikaisemmin ollutkaan. Kiitos äiti lipuista.